Hyvää perjantai-iltaa, hyvät ihmiset ja tervetuloa tänne Pyhäjärvelle Pyhäjärvi Tour-kisaan. Tänä päivänä hiidetään täällä niin sanotussa Vaskillon risteyksessä Transpark rullasuksihiihdot ja huomenna sitten mennään kaivokseen ja lähdetään sieltä 1410 metristä ja tullaan kierrellen ja kaarellen 11 kilometrin matka sitten tänne ylös ja katsotaan kuka siellä ensimmäisenä pilkistää kaivoskuilusta taas sieltä kaivoksen sisältä sitten ulkoilmaan. Pyhäjärvihän sijaitsee Nelostien varressa Joulun ja Jyväskylän puolivälissä. Ja tässä kulkee, tästä Vaskikillon risteyksestä kulkee myös tämä niin sanottu 27 kantatie, tämmöinen 4 tien risteys. Pyhäjärvi, joka vietti 150-vuotisjuhlavuottaan tänä vuonna, on tunnettu tästä Vaskikillon risteyksestä, Helena Takalosta, kaivoksesta ja täydenkuun tanssit. Nämä on ihmisten ilmoille, kun tulee ensimmäisenä nämä sanat ja nämä asiat, kun kysellään. Ja näin ensimmäinen startti on tapahtunut. Aleksi Salmela Haaperen kiilat lähti sinne aukomaan. Ei voi sanoa latua, vaan asfalttia ja 20 sekuntia. Ja sen jälkeen lähtee Roope-Emeli Huttunen, Pyhäjärven pohdin oma hiihtäjä. Ja näyttää siltä, että suurin piirtein tuon ensimmäisen suoran päähän ehtii juuri mennä Aleksi, kun Roope-Emeli Huttunen sieltä pääsee sitten taipaleelle. Ja näin aika terävästi Roope-Emeli lähtee sinne. Ja sitten 20 sekuntia vain aikaa. Ja sitten on Jere Heinonen, joka lähtee numerolla 4. Ja katsotaanpa, Aleksi pää meni tuonne suurin piirtein suoran päähän. Ja nyt siellä sitten näyttää aika lailla tasoissa. Ehkä joku 5 metriä pitemmälle sieltä Roope-Emeli ehti mennä kuin Aleksi Salmela, kun Jere Heinonen sai luvan lähteä. Sitten miehet, taikka minusta tuntuu niin hassulta miehistä puhua, mutta pojat tai miehet 14. Samppo Kumpumäki ja Emil Juntunen. Siinä on sellainen pari valjakko, että on jännä nähdä miten käy, kumpi siellä tänä päivänä on parempi. Molemmat ovat erittäin lahjakkaita ja ovat niin kun tulleet sitten tänne lähemmäs Suomen huippua, eli ovat harjoitelleet ja tuntuu siltä, että pojille on harjoitus maistunut kyllä sitten ja tehneet töitä tosissaan. Ja näin sieltä numerolla 6 Samppo Kumpumäki, Pyhäjärven pohtihiihtäjä, lähtee myöskin liikkeelle. Ja aika teräviä työntöjä sieltä Samppokin vetelee, kun lähtee tämän ensimmäisen suoran menee. Ja katsotaanpa sitten näille vähän vanhempiin verrattuna, miten pitkälle Samppo ehtii mennä, kun sieltä lähtee Emil Juntunen. Aika lailla samoihin, missä nämä 16-vuotiaat pojatkin. Ja näin sitten Emil Juntunen, Iisalmen Visa. Tämä pari valjakko on ainoa, joka on ilmoittautunut 14-vuotiaisen poikien sarjaan. Sitten lähtee jo naiset taipaleille. Ja ensimmäisenä sieltä lähtee Merja Kuukasjärvi Pyhäjärven pohti numerolla 9. Merjalla on ollut huonoa tuuria sikäli, että hän on loukkaantunut aika hirmu hyvässä harjoitustemmossa ollut ja intoa täynnä ja sitten pitkiä harjoitustaukoja tullut loukkaantumisten muodossa, joten se vähän harmittaa, mutta että intoa on riittänyt vielä tulla jälleen mukaan. Joten Merja Kuukasjärvi Pyhäjärven pohti. Siitä lähtee Merja sinne letti heiluen painaa eteenpäin ja aukaisemaan sitten tätä ja Tiialle ja Miialle antaa semmoista vauhtia, että pojan tytöt näkevät sitten, että minkälaista vauhtia pitää, että tämä sarja voitetaan. Ja samoille seutuville menee myöskin Merja, mitä 16- ja 14-vuotiaat pojat sinne suoran päähän. Ja näen Tiia Huuskonen, Pyhäjärven pohti lähti sitten toisena. Ja Tiia viime talvena Helenan hiihtojen pitkät matkat voitti ylivoimaisesti tällä Pyhäjärvellä naisten sarjan. Sitten Sievin sisun Miia Säilynoja, Sievi, joka sinne tuottaa hirmu hyviä hiihtäjiä. Siellä on Miska Poikkimäki, joka on hallinnut poikien 16-vuotiaiden sarjaa. Sitten viime talvena aika lailla suvereenisti. Ja nyt Miia Säilynoja Siivin sisu lähti viimeisenä naisena taipaleelle. Ja yksinäinen hiihtäjä siellä numero 13 Mari Seppälä sitten odottelee 40 sekuntia ennen kuin pääsee taipaleelle. Mari Seppälä Haaperen kiilat, naapuripitäjän hiihtokaartista. Haaperi on tuottanut myöskin monta nuorta lupaavaa ja aikuisten sarjassakin jo menestyvää hiihtäjää. Ja näin siellä Mari Seppälä sieltä lähtee taipaleelle ja 18-vuotiaat naiset. Ja sitten 16-vuotiaissa on 2 hiihtäjää.
Ja heistä ensimmäisellä numerolla 15 lähtee Eerika Konu Kokkolan Veikot. Ja sitten numerolla 16 hänen jälkeensä Tuuli Järviluoma, joka viime talvena teki erinomaisen hiinan sprinteissä. Karsinnan voitti, mutta sitten loppukilpailussa oli 3. Ja nämä 2 hiihtäjää taistelee sitten tuossa 16-vuotiaiden sarjan kärkipaikoista. Ja näin sieltä Eerika Konu kans erittäin terävästi myöskin lähtee taipaleelle. Ja suurin piirtein kun suoran mitta on mennyt, niin sitten lähtee Tuuli Järviluoma Nivalan urheilijat hänen peräänsä. Ja siellä näyttää koko ajan Tuuli, että tekisi mille lähteä, näin on lupa annettu. Ja näin sieltä Tuuli Järviluoma lähti ja hänen peränsä lähtee sitten 14-vuotiaat tytöt ja niin heistä ensimmäisenä Nita Paaso Nivalan urheilijoista, kun siellä ensimmäinen hiihtäjä Aleksi Salmela tulee jo sieltä ensimmäiseltä kiekalta ja minulla tuossa tuo sekkari on, niin katsotaanpas minkä verran siellä Roope Emeli ja Jeren on eroa. Eli tuosta kurvista laitetaan näin ja siellä Aleksi Salmela menee, kun sieltä Nita Paaso lähti. Ja sieltä tulee numerolla 3 Roope Emeli Huttunen. 20 sekuntia oli poikien välillä, kun he lähtivät. Ja nyt näyttää siltä, että siellä noin 5 sekuntia Roope Emeli on hiihtänyt tämän alkuosuuden ainakin nopeammin kuin sitten tuosta Aleksi. Mutta tämä toinen kiekkahan siinä sitten tekee sitten tehtävänsä, eli mitenkä sinne jaksaa. Ja numerolla 19 Jenna Rautiala Pyhääränpohdin erittäin lupaava nuori hiihtäjä vielä. Monta vuotta saa tässä sarjassa vielä olla. Eli siinä on, jos vain intoa riittää, niin myöskin mahdollisuus mihin vain. Siinä tulee numerolla 4 Jere Heinonen, kaartuu sitten tuonne. Ja kun Aleksi tulee tuohon maalin paikalle ja lähtee toiselle kiekalle, niin otetaanpa siitä sitten vielä Roope Emeli ja Jereen. Kun numerolla 20 Jenna Jokinen ja Haapoveden urheilijat, joten kaikki nyt ovat taipaleilla. Tässä ensimmäisellä kiekalla tämän ensimmäisen ryhmän lähtijät ovat kaikki lähteneet. Ja nyt sitten Kumpunmäen Samppo tulee tuolta ja kerkiääkö siinä sitten ottaa sitten Emil Juntunen, jota minä sanoin, että ne on aika tasavahvoja, niin laitetaanpa siitä. Nämä on epävirallisia tietoja. Tuossa väliajat tulee ihan kohtapuoliin. Sieltä Aleksi Salmela tulee siellä ensimmäisenä 16-vuotiaiden poikien sarjassa. Ja katsotaan saadaanko me tänne aikaiseksi. Ja nyt sitten sieltä tulee Emil Juntunen ja nyt näyttää olla, että pojat ovat aika lailla tasoissa. Melkein voi sanoa, että ne on just tasoissa. Samppo ja Emil ja siellä Aleksi Salmelan väliaika on 6.35.4 ja 36.8 ja Roope Emeli Huttunen 1,4 sekunnilla meni Aleksi Salmelan edelle, mutta kun tuossa poikien välillä oli noin 5 sekuntia, kun ne lähtivät tuonne ylöspäin menemään, niin nyt näyttää siltä, että Aleksi Salmela on tuo ylälenkin siellä vetänyt nopeammin. Ja sitten sieltä tulee myöskin jo tähän risteykseen naisten sarja ensimmäinen, siellä Merja Kuukasjärvi. Ja sitten menee Jere Heinonen sieltä, Jere Heinonen siellä ajakka 6.45.90 sekuntia Roope Emelin jäljessä kolmantena 16-vuotiaiden sarjassa. Ja sitten sieltä tulee Tiia Huuskonen, 20 sekuntia lähti Merjan jälkeen ja oman sekkarin mukana on mukaan noin 5 sekuntia siinä edellä Merjaa. Mutta niin kuin äskenkin oli Roope Emeli siellä edellä 5 sekuntia, niin kuitenkin siinä oli sitten vain 1 sekuntia enää, kun tuo lenkki oli tehty. Samppo Kumpumäki painaa siitä 6.34 ja 9, ja se tarkoittaa sitä, että se on puoli sekuntia nopeampi kuin Roope Emeli Huttusen kärkiaika 16-vuotiaiden poikien sarjassa. Ja sitten siellä tulee numerolla 11 Miia Säilynoja. Ja Miia on jäänyt noin 10 sekuntia Merjasta. Ja Emil Juntunen 6.37.4. Kuten sanoin, että tässä tulee erittäin tasaista kamppailua. 2,5 sekuntia Samppo Kumpumäki vain edellä. Eli Roope Emeli Huttunen, Aleksi Salmela, Jere Heinonen 10 sekunnin siellä 16-vuotiaiden sarjassa ja 14-vuotiaiden poikien sarjassa ensimmäisen kierroksen jälkeen Samppo Kumpumäki ja Emil Juntunen 2,5 sekunnin sisällä. Joten on erittäin tasaista menoa niin kuin odottaa saattoikin ja sitten sieltä tulee naiset ja katsotaan sitten
onko minun sekkari viallinen vai ei, että nähdään, että miltä näyttää sieltä. Olinko minä oikeassa, kun tuossa äsken vannon epävirallisia väliaikoja ja sieltä Meri- ja Kuukasjärvi ohittaa väliaikapisteen. Ai. Nyt näyttää siltä, että siellä on Miijalla ollut polvi auki, Miija Säilynoja, joka meni tuosta toiselle kiekalle. Siellä oli Miija ehkä käynyt sitten kontallaan. Toivotaan, että ei mitään pahempaa, ei ainakaan näytä siltä. Siinä numerolla 17 Nita Paaso menee sitten, ja hän on ensimmäinen 14-vuotiaiden tyttöjen sarjasta, joka menee tässä tuonne ylälenkille. Ja nyt siellä tuon toisen kuulutuksen mukaan kuuntelin, niin siellä oli naisten sarja Meri- ja Kuukasjärvi ja Tiia Huuskonen aika lailla tasoissa. Siinä ei hirveitä eroja ollut sekunnin parin sisällä. Ja Miia pikkusen ehkä jäänyt, oliko sitten tämän, että hän on kaatuillut, koska siellä oli polvi auki. Ja nyt sitten odottelemme sieltä, nyt näyttää siltä kuitenkin, että Nita Paaso on kyllä tehnyt sellaisen eron 14-vuotiaiden tyttöjen sarjassa. Ja hän menee jo siinä, Eerika Konu tulee siinä sitten. Ja Eerika Konu ja Tuuli Järviluoma lähtivät peräkkätä, 20 sekuntia oli väliä. Ja nyt tänne asti, nyt on mennyt 20 sekuntia Tuulilta aikaa umpeen. Ja Eerika Konuun, ja sieltä tulee myöskin Tuuli Järviluoma, ei siinä paljon ole, muutama sekunti on Tuuli joutunut antamaan periksi, ja Eerika Konu johtaa sitten 16-vuotiaiden tyttöjen sarjaa, Tuuli Järviluoma toisena. Sitten sieltä tulee Jenna Rautiala, ja Jennahan on sieltä, ja numerolla 17 tuli maaliin jo sitten Nita Paaso, ja Nita Paaso saa lopujen 6.42.7. Kun ajatellaan se, että 16-vuotiaat pojat eka kiekan jälkeen 6.35, 7 sekuntia vain loppuaika huonompi. Siinä menee numerolla 2 Aleksi Salmela 16-vuotiaiden poikien, ja nyt sieltä Roope Emeli tulee, ja nyt näyttää siltä, että siinä on Aleksi Salmelan meno on hieman raikkaampaa kuin Roope Emeli Huttusen, ja nyt pojathan taistelee sekuntipäin tässä tämän loppuajasta, eli väliajoissa oli just muutama sekunti Roope Emelin eroksi. Ja nyt siellä sitten Eerika Konu 6.34.6 ja Tuuli Järviluoma 6.47, 12 sekuntia on Tuuli jäljessä Eerika Konua. Ja naisten sarjasta ei virallisia aikoja ole, mutta ne saadaan loppuajat ainakin sitten jossakin vaiheessa. Ja nyt odottelemme sitten Aleksi Salmelaa maaliin ja Roope Emeli Huttunen, jotka siellä käyvät kamppailua 16-vuotiaiden poikien sarjasta, niin heitä odotellaan maaliin. Ja tässä Jere Heinonen, 3. 16-vuotiaiden poikien sarjan hiihtäjä, 10 sekuntia oli siinä vajaan ekakiekan jälkeen. Ei vaan aikaa kekan jälkeen 10 sekuntia Roope Emeli Huttusta jäljessä ja Aleksi Salmela 1,4 sekuntia. Ja sitten sieltä tulee jo Sampo Kumpumäki, joka käy todella tiukkaa taistelua sieltä Emil Juntusen kanssa. Ja nyt sieltä tulee Aleksi Salmela, tulee jo maaliin ja katsotaanpas minkälainen aika Aleksille tulee 13.21.1. Ja sitten siellä tulee Jenna Rautiala 7.45.6, noin minuutin verran häviötä Nita Paasolle. Jenna Jokinen Hapoiden urheilijat tulee maaliin 7.31.2 ja 48 sekuntia Nita Paasolle, joten Nita Paaso hihti erinomaisesti tänä päivänä 48,5 sekuntia kärkeen. Ja Roope Emeli Huttunen tulee sitten sieltä. Ja niin, siinä vain käy, ei se silmä pettänyt. Kyllä se Aleksi Salmelan meno oli jonkun verran raikkaampaa tässä lopussa. Ja Roope Emeli Huttunen joutuu taipumaan 7,4 sekunnin erolla sitten tuohon Aleksi Salmelaan. Eli Aleksi Salmela voittaa 16-vuotiaat mutta Jere Heinonen on tulossa, mutta Jere oli 10 sekuntia jäljessä ja eipä sanota vielä, että voittaa, vaan johtaa tällä hetkellä 16-vuotiaiden poikien sarjaa 13.21 ja 1. Roope Emeli Huttunen 13.28 ja 5. Ja sitten sieltä tulee Jere Heinonen maaliin ja katsotaanpas 13.43.6, 22,5 sekuntia. Sitten siinä tulee Meri- ja Kuukasjärvi ja Tiia Huuskonen, jotka taistelivat tasapäin ensimmäisen kierroksen jälkeen. Ja nyt sitten odotellaan heitä maaliin ja
pikapuoliin tulee. Samppo Kumpumäki tulee myöskin maaliin sitten 14-vuotiaiden poikien sarjassa 13.21 ja Emil Juntunen tulee siellä perässä. 20 sekuntia vain oli eroa siinä lähössä, mutta nyt näyttää siltä, että sieltä Emil Juntunen ja se näyttää olevan 4 sekuntia menee edelle Samppo Kumpumäkeä. Emil Juntunen Iisalmen Visa 13.17 tasaan. Vaikka se oli ensimmäisen kerroksen jälkeen toisinpäin tämä homma, niin nyt siellä Emil Juntunen sai kirittyä toisella kiekalla ja voittaa tämän 14-vuotiaiden sarjan. Samppo Kumpumäki antaa hyvän vastuksen 4 sekuntia vain sitten jääneenä. 16-vuotiaiden poikien lopputulokset: Aleksi Salmela Haaparin Kiilat 13.21.1. Toinen Roope Emeli Huttunen Pyhäden Pohti 13.28.5. Ja kolmas Jere Heinonen Pyhäden Pohti 13.43 ja 6. 4-vuotiaiden poikien sarjan jo sanoin tuossa, ja sitten tulee maaliin numerolla 9 Merja Kuukasjärvi. Jospa nyt toivotaan, että sieltä tämä loukkaantumiskierre pysähtys ja saisi kerrankin pitkään harjoitella sitten ilman loukkaantumista. 13.23 tasaan ja sitten Tiia Huuskonen tulee ja miten käy, aika tasasta siellä on ja median aika 13.23. 13.19.4, noin 4 sekuntia Tiia Huuskonen voittaa Merja Kuukasjärveä. Erittäin tiukkoja kisoja on nähty heti alusta lähtien. Sitten siinä menee Eerika Konu, joka Tuuli Järviluoman kanssa taistelee 16-vuotiaiden tyttöjen sarjavoitosta. Sitten Miia Säilynoja naisten sarjassa aika pahasti on puku revennyt. Toivotaan, että siinä nyt ei kovin pahasti ole käynyt. Ja Miia Säilynoja 13.36.1, 16.7 sekuntia Tiia Huuskoselle, joten naisten sarjan lopputulokset: Tiia Huuskonen Pyhäden Pohti 13.19.4, Merja Kuukasjärvi 13.23 tasaan ja Miia Säilynoja 13.36.1. Ja 4-vuotiaiden voittaja Emil Juntunen oli Iisalmen Visa 13.17 tasaan, Samppo Kumpumäki 13.21. Kun vertainuta aikoja, 16-vuotiaiden poikien voittaja 13.21, 14-vuotiaiden voittaja 13.17 ja naisten sarjan voittaja 13.19. Ei siinä isoja eroja ole. Ja sitten menee Tuuli Järviluoma siinä 16-vuotiaiden tyttöjen sarjasta. Eerika Konuselle meni jo ja tulee aivan pikapuoliin sieltä maaliin. 12 sekuntia Tuuli oli tuosta ekakierroksen jälkeen Eerika Konua jäljessä. Ja sitten sieltä tulee numerolla 13 Mari Seppälä Haaperen Kiilojen 18-vuotiaiden ainoa osaottaja, eli voittaa Eerika Konu. Kokkolan Veikot siinä erittäin lujalla vauhdilla 13.28.1. Ja sillä olisi 16-vuotias tyttö tullut naisten sarjan kolmanneksi. Sen verran kovasti tuli. Ja Tuuli Järviluoma, odottelemme häntä maaliin, on ihan pikapuoliin tulossa sieltä ja hän oli 10 sekuntia ekakierroksen jälkeen jäljessä. Sitten sieltä puuttuu enää vain 14-vuotiaat tytöt ja tämä ensimmäinen sutsisatsi olemme saaneet sitten ohitse. Ja palkintojen jakoa vaille vain tämä ensimmäinen sarja ja jäämme odottelemaan sitten tänne Sami Jauhojärveä ja miehiä ja 18-vuotiaita poikia. Nämä 18-vuotiaita poikia on Pyhäiden omat pojat Tero Pesonen ja Matti Luoma-aho, vaan ilmoittautunut yli 2 kappaletta. Ja sitten miesten 13 kilometrille on ilmoittautunut, kun odotellaan sieltä Tuuli Järviluomaa, joka tulee sieltä sitten seuraavana maaliin. Ja Tuuli oli noin 10 sekuntia Eerika Konua jäljessä ja siinä rauhalliseen tyyliin Tuuli tulee sieltä ja Tuuli Järviluoma ja on toinen 14.27.4, niin tuli melkein minuutti, eli kyllä Eerika Konu hiihti hyvin. Tuuli pitelee kans vähän selkäänsä siinä, että onko jotain sattunut sitten, onko kaatunut vai onko muuten aika pahasti irvistää. Toivotaan, että ei mitään pahempaa ole sattunut tai venähdystä. Ja sitten tuli numerolla 13 Mari Seppälä Haaperen Kiilat. Ja Marika Seppälä
on aina osoittajia 15, 53 ja 8. Ja voitto tulee 18-vuotisten tyttöjen sarja. Pikkunen pätkä alkuun ja pidämme pienen paussin ja jatkamme sitten aivan pikapuoliin.